sydän ylös, kello tikittää. Aika. Mitä biisejä meillä on? Ylivoimainen, ei. Oo vielä sekunnin. Yes. Ylivoimainen. Kyllä. Kaikki meidän biisejä. Edelleen sua. Yes. Tuli palo vaan irti ja mä haluun sua. Taskussa polttelee. Siskaan just näin. Tuli palo taas irti. Kirjoitan mandoliinin kylkeen, kirjoitan kirjaa. Mikä kirja? Sä tilasit laulut. Mä en tiedä, Arnimen. Mikä? Hulluista runoista. Wow. Yes. Huu! Edes valsi. Joo! Kuumaa. Yes. Yes. Ah.